Monen puhtaan liekin vuosien tuhka peittää, mut jostain taka-aikojen menneitten yhä silmini kirkkaus lapsuuden joulujen sädekimpun lämpimän, himmenemättömän heittää. Kuva kaikkein kaunein mieleeni heijastuu, tupa hohtavan puhdas ja koriltu joulupuu. Takan äärellä äiti valkoista puuroa keittää. On ehointa yllä, on saunasta palattu juuri. Pian käydään poikki sen kaivatun kynnyksen, jota kohti on kuljettu päiviä laskien. Jo on käsillä korkea hetki, tuokio suuri. Kun kuusen kynttilät liekkeihin leimahtaa, on tuvassa lämmintä, kirkasta, juhlaisaa. Ja ikkunan takana tähdet ja hankien muuri. Miten hartaana pirtissä juhlavirren kajaa, sävel valtava, enkeli taivaan lausui näin. Ja kuuntele, kuuntele, vaari koholapäin nyt lukee, koska he eivät saaneet majaa, he menivät talliin härkien, lammasten luo. Miten liikuttuukaan lapsen sydäntä tuo? Härät, lampaatkin rakasti, hyvää vapahtajaa. Siksi navetan, tallinkin asujat kunniaks joulun, tänä iltana leipää herkkua suurta saa. Mut huomio, pukkio ovella kolkuttaa, Lapin maasta se tullut on, takaa Tornion Oulun. Miten kummasti toiveet salaiset pukki ties? Hymyhuulien onnensa vaipuu pikkumies ja nukkuu vihdoin vapaana pakosta koulun. Oi lapsuuden joulu, sulla ei määrää ajan. On hetkiisi mahtunut autuas ikuisuus, valo yössä, enkelilaulun ihanuus. Satu tosi ja riemukas syntymä vapahtajan, ja lahjat ja herkut, ja loiste silmien, hyvä tahto ja havinta taivaisten siipien. Miten kaiken ympäri piirtäisin
arjen rajan. Oi lapsuuden joulu, vielä sun juhlaas salaa, käyn takaisin elämän sumean mutkaisen tien. Miten sokaissut kirkkaan lapsen silmäni lien? Sinun kynttiläs lempeät vielä sen kalvossa palaa. Koin vieläkin riemusi ylitse läikkyvän, ja ihmettä katselen puhtaan syntymän. Teen rinnassa rauhalle, rakkaudelle alaa.